No morjesta YouTube, Arttu täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään fiksataan Skodan lippulaivamankasta näppäinvalot, mitkä ei pelaa. Siellä ilmeisesti pitää yksi piuha yhdistää. Tässähän ei tosiaan siis nämä näppäinvalot, mitkä on tässä alalaidassa, toimi ollenkaan. Pimeällä säällä on vähän inhottava sokkona laittaa volyymea. Lähdetään purkamaan ensin tästä tää kehysveke, niin päästään tonne sisuksiin käsiksi ja yhdistellään piuhat, niin tämän pitäisi olla simppeli homma. No niin, hommahan lähtee sillä, että irrotetaan tää paneeli. Tää oli muistaakseni vaan nykäsemällä täältä. Muistaakseni. Noin. Mitään rikkomatta ja otetaan noin ruuvit irti, niin päästään tonne mankan taakse. Ja totta kai siellä on 2 torksia ja 2 ristipäätä, miksipäs ei. Ruuvit irrotettu, nyt pitäisi mankan lähteä tästä nätisti ulos, näin. Ja muistelinkin, että tää oli aikamoinen johtoviidakko ja kappas. Tästähän meiltä heti löytyi oikea piuha, mikä ei oo kiinni missään. Katsotaan, onko sille valmiiksi tänne katkottu jo paikka. Niin tällä pitäisi noitten näppäinvalojen syttyä. Eli se yhdistetään tähän virtapiuhaan. Sehän me saadaan tonne liittimen tyrkättyä näppärästi suoraan. Tää voi olla oikeasti vartihomma. Pyöräytetään vähän piuhan päätä. Tuosta avauttaa liitin ja sujautamme tuonne kaveriksi. Liitin kiinni. Homma valmis. Sitten kokeillaan, että näkyykö noin valot meille. Laitetaan tää hollille tähän. Mikä rätkyy täällä. Mites nyt? Hän on siinä paikallaan. Sitten me tarvitsemme autoon virrat. Mitähän nyt tapahtuu? Menimme 2 koko soiti. Jaha. Mikä täältä pasahti? Joku tällä räsähti, kun laitoin tätä takas paikalleen, mutta en tiedä yhtään mikä ja mistä, koska mihinkään muihin johtoihin en koskenut. Mut mikä ihme täällä on voinut? Tämähän on kyllä sen näköinen taas, että vilkastahan sulakkeet, mitä ne sanoo. Täältä. Tuostapa löytyy meiltä symbolit. Radio. Ei oo tässä. Vilkastaan konepelli alta. Ja napsutellaan tämä auki. Ja täälläpä ei mitään luekkaa. Vilkastahan ohjekirjasta. Jes, hetken selailun jälkeen löytyi. Tää on tosin saksaksi, mutta minähän olen saksaa opiskellut, niin tiedän, että saksaksi radio on radio tuossa. F19. 19 löytyy 21, 20 tässä. Mutta tuollahan luki 15 amperia, tää on 30. Mitä ihmettä? Ja tää on ehjä. Mikä homma? Katsotaan uudestaan. Hetkinen. Tossa on 4 mötikkää vierekkäin. Tuossa on 4 mötikkää vierekkäin. Katsonko minä väärää kuvaa? Tuossa. F8. 15 amperia. Kokeillaanhan uusi yritys. 8 meiltä löytyy tuosta. No siinä on 15 niin kuin pitääkin. Mitäs se sanoo? No se on rikki. Laitetaan uusi tilalle ja testataan. No niin, sulakehan tuolta konehuoneen puolelta oli kyrvähtänyt, niin vaihan sinne uuden. Epäilen sen johtuvan tästä liitoksesta. Laitetaan siihen vähän sähköteippiä. En tiedä kuka näitä on täällä tinaillut. Ja sit jännitetään. Hei! Kyllä! Katsotaan saadaanko noihin näppäinvaloihin elo. Kattokaa nyt! Kyllä! Ihan helppo homma. Mitä nyt tuli taas mutkia matkaan, mutta tällä kertaa ei ollut minun vika.
Ai että. Car Infotainment Display Color. Se katkapa. Punaiset. Siniset. Mut kyllä mä sanon, että laitetaan vihreät, niin sopii tähän muuhun vihreisiin valoihin kivasti, mutta kylläpä tuli hyvä mieli, kun sain nuo toimimaan ja kuitenkin ihan simppeli juttu. Ei ollut kuin se johto liittää ja jos nyt joku ei ole söhlännyt se yhden jatkuvan virran piuhan kanssa, niin ei ole sulakakaan kärähtänyt. Mutta tää oli onnistuminen. Ei muuta kuin läjätään takaisin. Tähän ruuvit paikalleen. Sitten paneeli paikalleen. Noin. Ja otetaan vielä testi. Onpa jees. Tästähän tuli hyvä. Valot saatiin toimimaan. Tää oli mukava ja simppeli homma. Voisi olla useampikin tämmönen. Ei haittaisi yhtään. Mutta hei, kiitos kun katsoit videon. Laita peukku videolle. Tilaa kanava. Laita kommentti. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Morjesta!